niin, kaikki kalastuksen ja askartelun ystävät. Nyt on vuorossa tämmönen askarteluhetki. Meillä on mukana tämmöisiä viehetarroja. Näitä on testattu, nämä toimii. Tää ei ole niinku silleen mikään mainoshetki, ainakaan pelkästään, koska me halutaan nyt tuunata yhdet pilkit huomiseksi. Me ollaan tehty kumpikin on saanut tehdä 4 omaa väriä. Joo. Itse kehitellään niinku tämmöisen tarravärin. Joo, me ollaan nyt valittu, valitaan niin pilkkeihin sitten tämmöiset 200-grammaiset pilkit. Ja minä olen valinnut itselleni väriksi kehittämäni savumuikku Saimaalta. Ja Tommi on valinnut... Mulla on tämmönen punahopea, missä on sitten tommoista keltaista iskopista. Tän nimi on Hossa. Eli tän Kainuun yhden kalapaikan vähän Kuusamon alapuolella siellä Hyrynsalmen ja Kuusamon välissä. Hossa, jossa mä oon käynyt isoisäni kanssa ihan pikkupojasta lähtee kalassa, niin itse asiassa mä sain mun ensimmäisen taimenen sieltä ja se oli vähän ton kaltainen väri. Sitten se isketään vaan tohon aika ronskisti pilkin päälle. Sitten Matto Veitsi, niin kuin siellä varmaan jo vikkelimät on arvannutkin, niin sillä sitten vähän tätä tarraa niin kuin leikellään ja mä vedän täältä nyt siistitään alapää, sehän on aina tärkeää. Siinä on savolainen savumuikku menossa nyt Jäämerelle. Ja mulla on Hossa menossa Jäämereen. Mähän en ole yhtään kilpailuhenkinen ihminen ja vastustan kaikkea kisailua ihmisten välillä. Mutta pitäisikö meidän nyt huomenna ottaa semmoinen leikkimielinen kisa, että kumman pilkki toimii paremmin täällä Jäämerellä. Totta kai meidän pitää. Mutta se on sitten ihan... Mä nimittäin olen kilpailuhenkinen ja ilman muuta me lähdetään kokeilemaan, koska mulla on vahva luotto tähän, koska tää välähtää eri tavalla kuin toisen Hossas. No. Tossa, koska mä oon katsonut säätiedotuksesta, että huomenna paistaa aurinko. Sen takia mä valitsin itselleni tämän kullan kimalluksen. Jaha. No katsotaan, mikä se sitten välähtää mutta huomenna sitten jo. Huomiselta reissusta päästä sitten seuraamaan, että miten tässä nyt sitten käy. Aha, jos mä huomiseen mennessä saan tämän koukun. Pitää toinen tossa. Rakkaat katsojat ja kalastuksen ystävät, tänään on day 2, päivä 2. Ja eilinen päivähän meillä meni sillä lailla, että me aika perus semmoista turskan jikkailua, mitä sillä on tietysti hyvä ottaa tyhjät pois. Keli oli eilen todella kova. Ja näyttää, että lippujen mukaan, vaikka on aurinko paistaa, niin tuuli on vielä kovempi tänään. Eli haasteita tulee olemaan pysyä ylipäätään pystyssä ja tuossa veneessä. Eli sillasta erityismaininta meidän oppaalle, jotka teki. Meidän piti tehdä itse ruokaa Turskasta, mutta eipä tehty, koska he halus esitellä meille omia kalapuikkojaan. Kari söi varmaan 100. No söin kyllä, oli niin hyviä. Mikähän se resepti siinä oli hetkinen? Mä koin, mikä ruokamies. Niin no siihen tuli vähän siihen itse frittitaikinaa, siihen tulee vähän vettä. Maitsen alla se saadaan se rakenne, se saastuminen, että sehän saa se taikinan muoto. Vähän leivinjauhetta, vehnäjauhoa ja sitten sitten ne pyöritellään siinä ne kalanpalaset, turskanpalaset ja sitten vielä käytetään ne oikein semmosessa muhevassa korppujauhotaikinassa. Ja sitten heitetään vaan öljyn sekaan kattilaan. No mutta tää ei kuitenkaan ole kokkiohjelma, me ollaan kalastusohjelma, niin lähdetäänkö jikkaamaan pallasta? Tänään siis täsmätään musta niinku paltaaseen, on se iso tai pieni ylipäätään pallas. Ja sitten yritetään vielä sitä skreitä. Ei ne päästy niinku tätä meidän omaa tekemään tussua heittämään ollenkaan. Eli tässähän on kutosen koukku. Onko se vettä? On. Kutosen koukku ja sitten tällainen hauki perho viritelmä.
tarroilla kiinni. Joo. Lähetään. Nyt lähetään. Tulee. Niin, rakkaat katsojat, opas vielä käski sanoa, että unohtu sanoa se, että siinä frittitaikinassa on ihan tilkkainen olutta. Vittu mä sanon, missä sitä olutta on. Tuu tänne nyt! Mikä tuo merivirta? Onko sulla siitä mitään käsitystä, miten se painaa? Mä luulen, että nyt on aika lailla nousuvesi. Se tulee varmaan tonne päin, vaikka tuulee vähän eri suunnasta. Itse menisi tonne päin, Siimo. Siimo voisi mennä tonne päin. Joo, mä luulen. No se on ihan ok, koska sitten vaan tuu tänne alla. Joo, nyt pitäisi nimittäin olla nousuveden aika vielä. Okei. Tää on sokkokalastusta, jos mikä. Joo, se vie tuon virta vie tonne päin, se on ihan hyvä. Ei tää 7 kyllä pahaa ole. Menee hyvin pohja. No kyllä se menee, mutta se menee tosi hitaasti, mutta 7 aika normi. Joo. On joo, No ei. Mä tässä sitten tarvii joo, mikään. ei tarvii, jos otetaan. Se kuitenkin toi tuuli vie meitä siihen. Joo. Täällä on niin hieno keli. Nyt on joo. Hämää niin hyvin sit kun lähtee tonne ulos, niin vähän eri lailla tuulee. Toi voisi olla ihan toi perhohomma niin punakampelalle. Joo. Mäkin voi olla sellaisia 4 kilosia ne isoimmat. Päästiin ainakin pohjaan, kato. Merisiili. Merisiili tuli. Perhosaalis oli merisiili. Kalahan sekin on. Meidän piireissä. Nyt iso kala tulee. No, nyt on kiinni. Pikkunen. Pikku turska. Häh? Pikku turska. Joo. Sellainen. Joo. Kala tuli, Tommi. Sinne Kyllä. lähtee. Minkä saakaa työ haluatte kokeilla tässä vielä? Mä heitän vielä pari, niin Joo. Pakko ottaa yksi patukka. Nälkä koko ajan. onks niitä paljon patukoita? Onks mulle patukka? Täh? Onks minulle Saat patukka? puolet. Solidarity. Surprising solidarity for him. Säästä rahaa ja vaivaa varaamalla lento ja hotelli yhdessä eBookersilta. Mikä tahansa onkaan sinulle mieluisen tapa liikkua, oli se sitten kaupungin halki tai vetten päällä, niin voit luoda matka, joka sopii juuri sinulle. Säästä varaamalla lento ja hotelli yhdessä. eBookers. Words are flowing out like endless
up, faced with the wild path they slip away across the universe. Trying to rotate nothing's gonna change my world. Koe Toyotan hybridit, niin ymmärrät, miksi nyt on oikea hetki siirtyä hybridiin. Muuttoon. Remonttiin. Sisustamiseen. Ostosraha kulutusluotolla teet unelmistasi totta. Lainaa harkittuihin hankintoihin. Ostosraha.fi. Nauti elämän valoisasta puolesta. Presidentti. Tietysti Paulikin. Lidlin supersäästöt ovat täällä. Loppuviikon huipputarjouksessa. Viinirypäle euro 2,9. Naudan jauheliha 5,49. Lidl. Laadukkaasti halpa. Katri, täällä on kissa, jolla ei ole pulssia. Nopeasti nyt, pitää aloittaa heti elvytys. Olisit käynyt Specsaversillä. Nyt saat silmälasit kaupan päälle, kun ostat kokonaisvaltaisen näöntutkimuksen 29 €. Ihomme kertoo ainutlaatuista tarinaa. Ensin mun arpi häiritsi mua. Mä olin ala-asteella poikamainen ja pojat kiusas mua sen takia. Mä tunsin itseni ulkopuoliseksi, mutta mä selvisin siitä ja opin rakastamaan mun arpea. True Match ei peitä minua. Se sulautuu ihoni sävyyn. Mun True Match. 7V. 10V. True Match, jossa on enemmän sävyjä kuin koskaan, antaa ihosi kertoa sinun tarinaasi. True Match. L'Oréal Paris. Because we're worth it. Jonain päivänä lapsesi voi saavuttaa suuria asioita. Tänään hän kuitenkin vielä opettelee syömään itse. Omo ja Complex Rapid Entsyymit poistaa vaikeat tahrat jopa pikaohjelmilla. Omo, erinomainen pesutulos. Omo uutuus. Erinomainen pesutulos ei ole koskaan tuoksunut näin hyvälle. Uusi automaattipeli Fruttis on nyt pelattavissa. Mukana on tammenterho bonuspeli ja pommi-ominaisuus. Tippuviin hedelmiin perustuva Fruttis löytyy peliautomaateista kautta maan. Pelaa maltilla. When you're a kid, you think that you'll always be protected. Then you realize that's not true. Se elokuvateattereissa. Nyt päivä Tallinnassa risteilyt alkaen vain 10 €. Kympillä siis ulkomaille. Sail away osoitteessa eckerolain.fi. Fast and Loud. Tutulla kaavalla. Let's go up, let's go up. That's honestly all we have. We should probably put some gas in this thing. Fast and Loud. 4. kausi. Tiistaisin 9:00. Kutosella. Salaisuuksia, mysteerejä ja salaliittoja. Salainen ase, jota vallantavoittelijat himoitsivat. Kätkettyjä aarteita ja kullan huumaava maailma. Valtioiden piilotettuja vankiloita ja Vatikaanin synkimmät salaisuudet. Lähde mukaan salaliittoteorioiden uskomattomaan maailmaan. Koodeja ja salaliittoteorioita maanantaisin 10:00. Kutosella. Kutosen leffat. Kovat piippuun ja aivot narikkaan. The Perfect Woman. Big old set of boobies. No head. Leffoja tiistaista sunnuntaihin. Kutosella. Viikon poiminta. Kungfua, klaanisotaa ja eriskummallisia aseita. The Man with the Iron Fists. Lauantaina 11:00. Kutosella.
viikkopilkkikisat. Noin. Mikä tuo sun nimi oli? No? Mikä ton nimi oli? Hossa. Hossa, joo. No niin, nyt tultiin tämmöiseen salmeen tuossa äsken Lopan kyläsen. Ohi tultiin tuossa salmi, tässä vähän yli 30 metriä vettä, kivikkopohja. Ja nyt meillä on tämmöiset itse tarrotetut nyt nämä pilkit, mitkä tehtiin omilla nimikkatarroilla. Eli Tommi, tää mun tarran nimi oli Hossa. Mä oon nimennyt tän Hossan Kainuussa. Kainuussa oleva Hossan täällä Suomussalmen, Hyrynsalmi, Kuusamon välissä. Hyvä vanha kalapaikka, missä on jo 30 vuotta tullut pyörittyä. Ja mikäs sun on? Mulla on ihan saimaalainen savumuikku, missä höysteenä on tämä minun oma nimi, eli Hissu. Voi herranjestas. No, nyt katsotaan kummalla tulee ensin kala, eli kumpi on niinku enemmän perillä näistä, niinku mistä kalan mausta. Yeah. Palkintona on... Mikä? Mikä on palkinto? En mä tiedä. Noniin. Ja Hossassa kala kiinni, mikä nyt ei ole mikään yllätys tietenkään. Kalastaja pitää niinku tietää kokemuksen ja intuition kautta, että mikä on se sellainen kala, joka tai väri, mihin kala mieltyy. Eipä ihme, että tämäkin pikkuturska siihen nyt sitten erehtyi. Näitä voi tällä värillä tosiaan napsia ihan silleen mielikseen. Ja sen verran pieni kaveri, että lähtee jatkamaan matkaa. Hossa pilkit. Käy kaupassa ja hanki itsellesikin. Selected by Tommi Korpela. Hissun savumuikkua taas voi hyvin käyttää vaikkapa kynttiläalustana. Tai ihan vaan heittää vaikka naapureita sillä, koska se on todella ärsytysväri. Mutta otetaanpa toinen. No niin, ja kisan voittajahan on tietysti savumuikku. Savumuikussa tärkeintä on tämä se välähdys, minkä se antaa. Tuo kultainen välähdys, joka näköjään toimii myös Saimaalla, kuhalle ja myöskin tälle turskalle. Tommin Hossan värit punaiset, ne on yleisväri, johon helposti hurahtaa tollanen kalastaja, niin kuin Tommi. Mutta erikoisvärit on erikoisvärejä erikoiskaloinen. Voittaja siis Hissun savumuikku. Kyllähän siinä nyt kuitenkin niin kävi, että Hossa oli nopeampi. Mä luulin jo voittaneeni, koska mä ajattelin, että Tommi päästi sen kalan irti, mutta hitto sehän olikin siellä toisella puolella saanut jo kalan. Että... Hossa. Onko sitä palkintoa? Selected by Tommi Korpela. Onko sitä palkintoa jo? No, okei. Okay. Siitä joku pitää tulla. Tommi, muistaakseni sen jutun, mistä niinku norjalainen villapaita, miksi ne on semmosia niinku värikkäitä? Muistatko? Muistat? Muista. No mä kerron sen silti sulle. No. Niissä on aina hirveän paljon kaikkia erilaisia värejä. Niin Norjassa näissä kalastajakylissä aikoinaan, niin jokaisessa kylässä miehille tehtiin samanvärisiä paitoja. Ne
oli sen takia, että kun ne norjalaiset, kun ne sitten sattui hukkumaan siellä kalareissulla, niin aina siitä villapaidasta tunnettiin aina, kun se löydettiin se hukkunut kalamies, että minkä suvun poikia se oli. Et jokaisella suvulla oli oma väri. Jaa. Sillä lailla, jee. Sä oot niinku vihreästä perheestä ja mä oon mustan perheen poika. Et sä muistanut tota? Täh? Et sä tota muistanut? Muistanhan mä. Semmonen on, joo. Mulla jäi mun islantilainen villapaita jäi Virossa baariin. Eikä ole löytynyt. Niin se on suomalainen villapaidan tarina on taas se, että tietää mihin soittaa, että kun baari on jäänyt villapaidan. Rakkain villapaita, mitä mulla on, ja jostain syystä se unohtui sinne baariin. Ja nyt ne sit sanoo, että no nyt löytyi, niin se oli semmonen perkele Tallinnan Dressmanin villapaita. Mä en täällä mitään tekemistä mun villapaidan kanssa. Ja suomalainen kalastaja lähti Islannissa baariin ja unohti villapaitansa sinne, tietää mihin soittaa. Joo, laskekaa vaan alas. Ei mennyt nahkaan. Ei. Kuitenkin. Mikäs tästä on käydä? No hissulla on kanssa. Nyt jäi. Miten helvetistä ne ei jää kiinni? Voi olla, että ne siitä pyrstöstä käy lykimässä. Mulla ei enää paljon siimaa tässä. Mulla ei oikein riitä siima nyt. Joo, 130 metriä nyt vettä. Joo. Sitä aloitettiin, oli 90. Saatko sä sit pohjatuntuma? No, tässä on... Mutta loppuu siima tästä. Loppuuko? Oho, no niinpä loppu. Se on aika paksut siimat näköjään noilla keloilla. Nyt on. No niin, nyt on kunnon mörkökin. No niin. Se on niin syvällä. Eivi, pääs irti. Joo, muuta on kanssa. Perre. Vittu pääskö irti. Ei oo niin hyvä kuin ei oo niin iso kuin tuo. Aika kova homma. Se eka oli vissiin hyvä. Oli. Oho, onpa siellä pieni. Tiedäkö siinä mä. Tätähän se ottaa pois. Harmi, että se karkas se, eikö? Joo. Tää vissiin päästy. Se tuli vissiin aika pitkään ylös, mikä sulla oli se iso. No kyllä se siinä on. Ei mä sitä paljon se junttas aika paikalle. Nyt on isompi.
Ei se ole sen iso. Hitto, ei se taas tuntuu niinku... Joo, aluksi ne tuntuu aina. Jos on miltä. Haluatko sä vapauttaa? Ei, heitä vaan. Hyvin lähti. Hyvin lähti. Joo. Nauti elämän valoisasta puolesta. Presidentti. Tietysti Paulikin. Onko musiikki erottamaton osa elämääsi? Rakastatko TV-sarjoja? Oletko hulluna elokuviin? Niin mekin. Löydät kaikki upeat fanituotteet meiltä. Monet tuotteista on saatavana yksinoikeudella EMP:ltä. Suuntaa heti osoitteeseen www.emp.fi. Koe Toyotan hybridit, niin ymmärrät, miksi nyt on oikea hetki siirtyä hybridiin. Säästä rahaa ja vaivaa varaamalla lento ja hotelli yhdessä eBookersilta. Mikä tahansa onkaan sinulle mieluisen tapa liikkua, oli se sitten kaupungin halki tai vetten päällä, niin voit luoda matka, joka sopii juuri sinulle. Säästä varaamalla lento ja hotelli yhdessä. eBookers. Uusi automaattipeli Fruttis on nyt pelattavissa. Mukana on Tammenterho bonuspeli ja pommi-ominaisuus. Tippuviin hedelmiin perustuva Fruttis löytyy peliautomaateista kautta maan. Pelaa maltilla. Lidlin supersäästöt ovat täällä. Loppuviikon huipputarjouksessa. Viinirypäle, euro 2,9. Naudan jauheliha, 5,49. Lidl, laadukkaasti halpa. Kosteutta kotona. Sen tuntee ja haistaa. Taistele sitä vastaan. Pattex Aero 360 kosteuden poistaja vähentää ilman kosteutta jopa 40% tehokkaammin. Näit tulokset itse. Pattex Aero 360. Terveellisempi sisäilma kotonasi. Luo raikas tunnelma kotiisi uusilla aromaterapia-tuoksutableteilla. Katri, täällä on kissa, jolla ei ole pulssia. Nopeasti nyt, pitää aloittaa heti elvytys. Olisit käynyt Specsaversillä. Nyt saat silmälasit kaupan päälle, kun ostat kokonaisvaltaisen näön tutkimuksen 29 eurolla. When you're a kid, you think that you'll always be protected. Then you realize that's not true. Se elokuvateattereissa. Mitä tänään ruuaksi? Herkulliset ateriat Blåbandilta. Muuttoon. Remonttiin. Sisustamiseen. Ostosraha kulutusluotolla teet unelmistasi totta. Lainaa harkittuihin hankintoihin. Ostosraha.fi. Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Shining nothing's gonna change my world. Lähde kampanjahinnoin maailmalle. Osta pelkät lennot
Tai lähde Finnair Holidays-matkalle, johon voit valita lentojen ja hotellin lisäksi ainutlaatuisen kokemuksen. Katso kaikki kohteet ja osta heti omasi. Finnair.fi. He ovat täällä, nälkäisempinä kuin koskaan. Look at that fright. My 68 Firebird. Problem is, I can't fit in it. Dude, I feel your pain. You got your meat hanging out. Bam! We have fun now, boys. Don't split your pants. Is that beautiful thing or what? This thing is sexy. A mini bike. Mini bike? Is there anything about us that says mini? Fat and Furious. Tiistaisin 10:00. Kutosella. This season's gonna be different. I lost my grandpa. I don't know what it's gonna be like without him. We're gambling everything we've got. Easy! Too bad my grandpa can't see it. He'd love this. Whoa! I cannot afford mistakes. Houston, we have a problem. Kultakuume. Uusi kausi. Alkaa tiistaina 6:10. Kutosella. If this thing works the way I think it will, I'll have more gold than King Midas. This season, everything is going to change. This is my team of divers. I needed to get away from my dad. I need to do this by myself. There's a fortune down there, but it's 100 miles from hell. Kullan sukeltajat. Uusi kausi. Alkaa maanantaina 6:00. Kutosella. Nyt on uusi aamu, mutta nyt näyttää aika kovalta toi tuuli. Että mitenhän on, päästäänköhän merille tänään ollenkaan? Niin, voi olla, että se on eikä pelkästään aika kova, vaan kyllä se nyt on kova. 10 metriä varmaan, metriä sekunnissa liikaa. Et se tässä... Ei mennä pysy tässä tuntuu, kun eilen ei tuntunut tässä mitään, niin nyt tuntuu jo siltä, että vois tämän vasemmanpuoleisen korvan oikeastaan poistaa päästä. Ihan täysin tarpeettomana, mutta katsotaan nyt niin. Oppaat saa päättää. Kyllähän mehän kestetään minkälaista. Joo, ei se meille ole mikään ongelma. Keliä vaan, mutta me on myös tehty toinen plan B. Ja se on se, että tässä on lähellä semmoinen järvi tuossa tunturien välissä, mihin voisi päästä pilkkiin. Täältä on kaivettu esiin paikallinen ukko, jolta löytyisi 10 vuotta naftaliinissa olevat pari vapaa ja varmaan tuliterä kovasti terässä olevat kaira, jota on kanssa joskus 80-luvulla nuoruuden vuosina käytetty. Että mä veikkaisin, että siellä on jäätä semmoinen 1,20 metriä. Että tehtiin semmoinen sopimus tuossa, että kun mä tuosta kuningasravun ylijääneistä jaloista tein meille vähän syöttejä niistä lihasta, niin hissu tekee reijät sit siellä järvellä. Tehtiin semmoinen lääni. Ja sitten se, että me muistettiin, että silloin aikoinaan Kongsfjordissä, kun oltiin pilkillä ohjelman puitteissa koiran kanssa, Patson kanssa, niin sitä ennätystä ei ole kyllä vaikea rikkoa. Että jos saadaan vaikka yksi tärppi, niin me ollaan silloin tehty ennätys. Otat sä haasteen vastaan. Tiedätkö muuten, mä oon käynyt 4 tässä pilkkimisessä. Ootko? Ja on 2-kertainen naputteen nuorten mestari. Se mun mielestä oli se naputteen mestari, ei ole viimeksi saanut yhtään, niin mä en voi ottaa haasteen vastaan kyllä. Okei, mut nyt keksin nyt palkin, kun sä hävisit sitten sen toisen kisan, niin nyt sä täytyy... Ui siellä Railossa. Uit Railossa? Sais. Tästä tulee hauskaa. Joo, siinä on semmoinen ongelma siinä, pikku anekdootti vielä, että siinä on semmoinen 45 minuutin patikointi sinne pilkkireijille, niin siinä saattaa usko loppua joillain, mutta ei meillä. No, niillä joilla meni kotailta vähän pitkäksi, mutta ei mulla ainakaan kunto petä, että mä oon kuullut, että siellä ei ole lunta kuin tommonen 50-60 senttiä, että kyllä semmosessa vielä kahlaa. Ja sen jälkeen jää on puolitoista. Jalat kuin kirahvilla, niin... Mutta katsotaan. Sitten sen jälkeen otetaan se pilkkikisa. Enemmän sä kirahvilta näytät. Ihan oikein. No sitä mä tarkoitin. Aha. Eikä vesipuuveli niin kuin sinä. Ai sä niinku positiivinen? Okay. No on se tietysti positiivinen, jos jalat on... Kirahvin hangessa. No mutta... oppaat tuleekin tuolta.
No miltäs toi nyt näyttää toi? No joo, lähtö? uusi aamu, mutta niin kuin näkyy, niin aika hyvin puhaltaa. Kyllä. 2, 3, 14 metriä tälle päivälle. Okay. Kelien puolesta ei nyt hirveän hyvältä näytä. Vaikka se maatuuli onkin, mutta kyllä se niin näillä puuskilla menee venerekaan niin kova, niin hankala pilkeä. Sitten jos ulos aikoo, niin kyllä siellä on sellaista maininkia. Parempi pysyä täällä vähän sisäpuolella. Okei, mutta lähdettäisiin kuitenkin kokeilemaan. Joo, lähdetään kokeilemaan. Voidaan koittaa tuosta lähempää vähän kissaa, vähän matalammasta veestä. Joo. Tuossa on pari ihan hyvää paikkaa, mistä on tullut. Saa nähdä, miten tänään nappaa. Okei. Kohti tuulta. Nyt lähdettiin. Kun tänne vähän alemmas istuu, niin ei jätä tuo tuuli niin ehkä pahasti. Ottaa se. Okei, nyt jos me lähdetään tätä kissaa hakemaan, niin se Scray. Tossahan oli, noissahan kuulemma oli, niinku se oli sitä Scray-laatua, oli noita meidänkin turskia tossa, mutta oli aika, siis sinänsä ihan isoja kaloja, mutta voi olla, että meille jäi se todella iso Scray nyt sit taas saamatta. Vai? Oliks niistä yksikään? Eikö sitten tuli ihan että oliks niistä nyt yksikään mikään Scray? En mä tiedä. En tiedä sitten. Nyt on muuten aamulla tajusin yhden jutun. Tiedätkö mikä? No? No on sun viikset. Johtuu näistä viiksistä? Ei, kun mä tajusin, että miksi sulla on noin viikset? Sä kasvatat siihen supermarsuun niin. Ei, kun nää on kissakalan viikset. Norjassa mulla on aina viikset. Mä luulen, että sä kasvatat niitä siihen supermarsuun. Nehän sopii tosi hyvin siihen. Ei se... Täh? Ei se rehtori on marsu. Oikeesti mä en siitä opettajasta tiedä. Mut voisit siihen viikset sopia. Että rehtorilla voi tommosia viiksiä olla. Menet sä ajaa ton parran siitä pois. Okei, biologian opettajalla voi olla parta. Onhan mä nyt kun mä liikun luonnossa, mutta ihan rehtorilla voi olla tommoinen, ellei tää on joku Gestapon koulu. Sä oot lukenut sitä käsistä. Täh? Tää voi olla ihan mikä vaan. No en mä vahvasti epäile, että ei siinä nyt mitään natsiteemaa, jos se on lastenelokuva. Joo, ei kai muuta kuin ongimo. Mä laitoin teille seitisyötit siihen. Tavoitteena on siis saada kissakala, eli merikissa. Eli norjalaiset sanoo sitä steinbeet. Saksalaiset kutsuu sitä nimellä sea wolf. Elikkä kysymyksessä on hyvin arvostettu kala varmasti just sen takia, koska se on niin hirveä peto puremaan. Korpalallakin yritti kissa purra heti käteen, kun se oli tarttunut sitä hännästä kiinni. Tämän kissan suuhun ei ole katsomista. Pieni Scray, my ass. Kissa! Eiks meidän pitänyt nyt kissoja hissun kalasta? Kata. Ei. Kato. Jumaleissa. Komea kissa tuli. Nyt mulla on siimat. Siimat on käden ympäri. Toinen kissa. No hyvä, sä oot kissa. Onnea sun kissoillesi. Vittu. Kissamies istuu tuolla. Näin. Kastuu saattaa. Tolta näyttää kissamies.
tästä. Kissamies istus yli. Olisiko nää kuitenkin vaan semmoset, kuule marsuviikset? Mursu? Ei oo kissaviikset nää. Se oli paha, sä puhuu vähän huonoraatsia. Säästä rahaa ja vaivaa varaamalla lento ja hotelli yhdessä eBookersilta. Mikä tahansa onkaan sinulle mieluisen tapa liikkua, oli se sitten kaupungin halki tai vetten päällä, niin voit luoda matka, joka sopii juuri sinulle. Säästä varaamalla lento ja hotelli yhdessä. eBookers. Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Trying to rotate nothing's gonna change my world. Muuttoon. Remonttiin. Sisustamiseen. Ostosraha kulutusluotolla teet unelmistasi totta. Lainaa harkittuihin hankintoihin. Ostosraha.fi. Jonain päivänä lapsesi voi saavuttaa suuria asioita. Tänään hän kuitenkin vielä opettelee syömään itse. Omo ja Complex Rapid Entsyymit poistaa vaikeat tahrat jopa pikaohjelmilla. Omo, erinomainen pesutulos. Omo uutuus. Erinomainen pesutulos ei ole koskaan tuoksunut näin hyvälle. Ihomme kertoo ainutlaatuista tarinaa. Ensin mun arpi häiritsi mua. Mä olin ala-asteella poikamainen ja pojat kiusas mua sen takia. Mä tunsin itseni ulkopuoliseksi, mutta mä selvisin siitä ja opin rakastamaan mun arpea. True Match ei peitä minua. Se sulautuu ihoni sävyyn. Mun True Match. 7V. 10V. True Match, jossa on enemmän sävyjä kuin koskaan, antaa ihosi kertoa sinun tarinaasi. True Match. L'Oréal Paris. Because we're worth it. Kosteutta kotona. Sen tuntee ja haistaa. Taistele sitä vastaan. Pattex Aero 360 kosteuden poistaja vähentää ilman kosteutta jopa 40% tehokkaammin. Näit tulokset itse. Pattex Aero 360. Terveellisempi sisäilma kotonasi. Luo raikas tunnelma kotiisi uusilla aromaterapia tuoksutableteilla. Onko musiikki erottamaton osa elämääsi? Rakastatko TV-sarjoja? Oletko hulluna elokuviin? Niin mekin. Löydät kaikki upeat fanituotteet meiltä. Monet tuotteista on saatavana yksinoikeudella EMP:ltä. Suuntaa heti osoitteeseen www.emp.fi. Lidlin supersäästöt ovat täällä. Loppuviikon huipputarjouksessa. Viinirypäle, euro 2,9. Naudan jauheliha, 5,49. Lidl, laadukkaasti halpa. Nyt Stadiumissa paljon uusia juoksukenkiä, hinnoilla joista varmasti pidät. Nähdään myymälässä ja stadium.fi-sivulla. Stadium. Join the movement. Uusi automaattipeli Fruttis on nyt pelattavissa. Mukana on tammenterho bonuspeli ja pommi-ominaisuus. Tippuviin hedelmiin perustuva Fruttis löytyy peliautomaateista kautta maan. Pelaa maltilla. Koe Toyotan hybridit, niin ymmärrät, miksi nyt on oikea hetki siirtyä hybridiin. Lähde kampanjahinnoin maailmalle. Osta pelkät lennot tai lähde Finnair Holidays-matkalle, johon voit valita lentojen ja hotellin lisäksi ainutlaatuisen kokemuksen. Katso kaikki kohteet ja osta heti omasi. Finnair.fi. Mike ja Ed ovat täällä taas. Wheeler Dealers, 13. kausi, tiistaisin 8:00. 6:00. Mr. Cole is in jeopardy.
We need you to go back to 1944 and help stop them. What are you doing here? We have a mission to finish. 12 apinaa. Maanantaisin 9 Kutosella. Kutosen leffat. Kovat piippuun ja aivot narikkaan. The perfect woman. Big old set of boobies. No head. Leffoja tiistaista sunnuntaihin. Kutosella. Viikon poiminta. Kungfua, klaanisotaa ja eriskummallisia aseita. The Man with the Iron Fists. Lauantaina 11. Kutosella. Kävikö se paskalla ruoan jälkeen? Ei. Perkele, kun on näpit jäässä. Jos on nyt näin jäässä jo nyt, niin miten helvetissä mä selviän 4 tuntia? Ei jumalauta. Mun olisi heti alussa pitänyt viheltää peli poikki. Sanoa, että mä en kerta kaikkiaan ole pilkkimiehiä. Mä en vaan ole. Miten mä en sanonut sitä? Oishan me nyt parempaakin kuvaa saatu tuolla merellä. Tässä ei vaan mitään järkeä. Mä olisin voinut sanoa heti, että Tommi on kovempi pilkkiukko. Paleleekohan Tommi? Selkä sillä ainakin alkaa jäykistyä. Ja nuo kameratkin kyttää tossa. Oottaa, että mie nyt saisin kalan tai sanoisin jotakin. Kyllähän ne näkee, että ei mua nappaa millin vertaa. Vai näkeekö? Ei ne kyllä välttämättä näe. Ja mitä sitten vaikka näkisi? Eikö mitä? Ei. Teekö sä uuden? Me vaan ihalle niin saatana sulaa. Pahalta tasapeliltä näyttää. Ei varmaan kyllä kumpikaan hevillä luovuta, jos nyt pitää mennä uimaan nyt tohon. Vaikka onkin tämmöiset puut, mutta kyllä mulla onkin näpit ollut koko tän reissun niin jäässä, että en mielellään kyllä meistä. Ja sitten Tommi ei kyllä luovuta, se on ihan varma. Ei se luovuta ikinä. Mäkään haluais luovuttaa. Mä oon oikeesti ollut aikoina ainakin 3 Suomen mestaruuskisoissa pilkkimisen. Kuopion kisassa mulla oli yli 38 astetta kuumetta ja valehtelin äidille, että ei ole enää kuumetta, että kaikki on hyvin. Mittasin aamulla oli 38,4 taisi olla ja lähdettiin ajaa Kuopioon ja siinä matkalla oksentelin bussissa ja oli ihan hirveä olo ja siinä poksuteltiin 6 tuntia. Siihen aikaan vielä vanhat ukat poltti siellä tupakkaa bussissa ja se oli aika tunnelmat kohdillaan. Mutta sitten siinä vähän ennen Kuopioon, kun oli oksettanut vatsan tyhjäksi, mentiin käymään bensiksellä, nyt mä söin semmoisen ison patongin ja join pulloa jaffaa ja sitten oli, että onkin ihan hyvä olo. Lähdin sitten kisaa ja sitten siellä kun 4000 ukkoa oli päässyt jäälle ja juoksin sinne joku varmaan 1,5 kilometriä
jäälle ja tein ekan reijän, eli tajasin, että nyt muuten lähtee tulemaan tuolta alapäästä tavara tulee ulos, että ei tulekaan oksennuksena. Ja sitten kun siinä on avoimella järven selällä ja siinä on 4000 ukkoa, niin siinä ei semmoista niinku löydä semmoista niinku salaista paikkaa. Ja mä lähdin pikkuhiljaa etelleen kohti rantaa semmoisen aika vakaan askelin ja jouduin siinä pari kertaa pysähtyykin, koska oli aika tukalat paikat. Mutta mä pääsin sinne rantaan. Ei siinä mitään. Kysyin sitten yhdeltä äijältä, että olisikohan täällä veskejä missään. Ja se näytti, siinä on semmoinen pelto aukee. Ja sen takana oli niinku jono vajamajoja ja katoin sinne ja sanoin, että se on pelastus, että mä selviin tästä. Mä oikein siitä pellolle, hyppäsin ojan yli ja vajasin reisiin myöten hankeen sinne. Ja sit katkesi selkäranka. Sitten niinku konttasin takaisin, siinä oli auto jo parkissa, niin vedin siihen. Otin konepellistä tukea ja äkkiä haalari alas ja jo silleen puolikyykyssä lähti tulemaan niinku vatsa tyhjäksi. Käännyin katsoin, niin siinä oli pariskunta, söi Volvossa eväitä siinä. Eväitä ja hetki vaihdettiin katseita ja mä siinä sitten vedin haalarit takas niskaan ja poistuin takavasemmalle. Mutta pääsin kakkakirjaan tällä tarinalla. Parhaimmillaan tanssissa toteutuu unelmien ja haaveiden realisointi. Ja jokainen liike on niin pitkälle mietitty ja harkiten sisäistetty, että se luo uuden verson toiveiden niitylle. Mä nyt toistan itseäni, mutta sä olet, Tommi, hämmentävän tarkka rytmisesti. Valitettavasti, Kari, tää sun foxtrotti oli ihan järkyttävän huono. Et vaikka tää nyt kaikilla oli olevinaan hauskaa, niin kyllä mun täytyy sanoa, että... Tai en mä sano mitään. En mä pysty. Sä olit niin huono. Täysin rytmitajuton. Sä hikoilet täällä studiossa, että Kankki Kaikkonen on sua parempi. Wilberin Pepe se on sua paljon parempi. Paavo Lipponen, Erkki Tuomio ja James Hirvisaari, Jutila, Huutokauppa, Keisari, kaikki, Kari. Sun tanssit oli, Kari, tässä lopullisesti. Eiks niin? Huhhuh, onneksi Pantso ei ole mukana. Se olisi taas ihan jäässä täällä. Onkaan Sakke herännyt kouluun? Ai jumalauta, se on taas tietysti pelannut johonkin aamu 4. Pelaakohan Sakke liikaa? Pelaa varmaan. Mutta toisaalta parempi ehkä niin kuin, että dokaisi liikaa. Tai jotain muuta. Pitää puhua Minnin kanssa ja ottaa siihen joku rakentava linja. Joka tapauksessa pitää olla vaan hereillä ja käytettävissä koko ajan. Nyt on kyllä näpit niin jäässä, ettei niissä ole enää tuntoa. Onkaan Tommilla näpit yhtä jäässä? Ihan kiva tyyppihän se on, vaikka toisinaan on ihan molukku. Olisiko tämä meidän Olma-historian viimeinen pilkkikisa? Mieti, kun me päästään kohta Kuupaan. Mitä? Et päästään kohta Kuupaan. Näistä on semmosia, mitä ne on, takkavideoita tai semmosia niinku, näet meidän kalastusohjelmia. Niin taustalla sinne. Niin, semmoista rentouttavaa, se ei tapahdu mitään. Niin monetta sanon. Tää? Niin monetta sanon, että tykkää katsoa kankkusessa näitä tai... Rauhoittavaa. Joo, mutta on kuitenkin tärkeää se, että päästään
kahdestaan kalastelee. Eikö näin? Sehän tässä on tärkeä. Tuleehan se niinku... Tulikas. Meinasit hukkuu tonne. Niin. Keskelle tonne, ei mitään. Molemmat jalat meni railoon. Hei, sä olit antamassa mulle kättä. Kiitos siitä. Niin, huomasitko? Aika pitkän naurun jälkeen kylläkin. Niin mä sanoin, anna käsi. Joo. Kesällä kun mä olin hukkumassa, niin sä jatkoit vaan matkaa. Mä kuvasin. Mitä? Mä kuvasin sitä. Mun hukkumista. No ei, mutta mä vaan kuulin, että kun se hissu. Mä putosin koskeen ja kaaduin ja oli unohtunut toi vyö kahluhoususta, niin sinne meni 30 litraa vettä hetkessä ja mun jalat nousi pystyyn. Sen kerran, kun mä aina pääsin pinnalle, mä näin, kun tää vääjäämättömästi vaan jatko matkaa kohti. Taivaanrantaa. Ei mitään. Ranta oli metrin päässä. Eikä ole. Olihan. Se oli paha paikka. Se oli rantakuoppa, mihin se putosi. Täh? Se oli ihan rantakuoppa, mihin se putosi. Sehän mua siinä vähän naurattu. Lähtee kyynärpää sijoille. Usein, kun sitä sit siellä Seurasaaren selällä pilkitään niitä kiskiä, niin sit siellä aina, että oiko pääsisi sinne pohjaseen niitä napsimaan niitä rautoja ja taimenia, niin ei se aina niinkään käy. Me tultiin nyt. No ollaan me joskus päästy napsiin niitä. Taas kerran tultiin 1600-1700 kilometriä tultiin vetättyä. Niin. Mutta tämmöistähän tämä kalastus on. Kyllä sen kaikki kalastajat tietää. Tyhjiä päiviä tulee jopa meille. Ihan märkäs nyt. Nyt jää ne muuten ne perkeleet, jää ne ratsut. Niin. Vitukka. Hyvä lopetus, kun mennään tästä läpi. Laura soittaa. Kuka? Virne. Terve. Missäs menet? No niin, mäkin. Ollaan Norjassa tietysti. Ei, kun kalahempää. Ai jaa. Sano terveisiä. No mut hei, kerro terveisiä sinne kanssa. Eiku multa. Ja sano Madsille myös. Sanot, totta kai. Moi moi.